Moikka vaan kaikille, hyvää huomenta. Vitsi, mua väsyttää, mä en oo nukkunut parin yhden hirveän hyvin. Mä en oo siis saanut unta iltaisin ja mä oon heräillyt pitkin öitä. Ja mä en tosiaan tiedä, mistä tää johtuu, mutta ehkäpä tääkin tästä. Ja hei, sitten yksi supersiisti juttu. Teitä on nimittäin yli 200 ja se on mulle tosi iso juttu. Joten oikeesti kiitos teille. Halleluja, mä sain viikattua mun kaikki vaatteet kaappiin. Mulla oli siis eilen melko massiivinen siivouspäivä. Mä siis siivosin mun koko kämpän eilen ja pesin 4 koneellista pyykkiä. Ja se 4 koneellista siis tarkoittaa, että mä pesin melkein kaikki vaatteet, mitä mä käytän yleensä. Sitä mä en tiedä, kuinka kauan noin pyykit pysyy tuolla kaapissa, koska niillä on vaan paha tapa kulkeutua mun yhdelle tuolille. Mutta ainakin näin hetkellisesti ne on siellä kaapissa. Nyt mun pitäisi vähän alkaa ihmisöityä, että mä pääsisin käymään kaupassa. Joten ei kai tässä muuta kuin naamaa kampaamaan. Tän päivän luukki on vähän pikkupoikavipanen. Ei siis sillä, että mä näyttäisin muutenkaan hirveän usein ikäiseltäni. Mua muuten vähän huvittaa se, että vaikka mä tiedostan itse sen, että mä näytän ikäistäni nuoremmalta, niin mua naurattaa se, että multa kysytään joka baarin paperit. Mikä sikäli kyllä ei ole ihme, koska mä näytän tältä. Mun pitäisi oikeasti lähteä tästä sinne kauppaan, mutta mulla ei mitään hajua, mitä mä haluan tänään syödä. Ehkä mä nyt kuitenkin lähden vaan sinne kauppaan ja vetä sen jotain lennosta. Tuli muuten pööpöiltyä kaupassa yllättävän kauan. Siis mä menisin oikeesti sortua pakastepizzaan. Mutta en sitten kuitenkaan. Ja itse asiassa mä voisin näyttää teille, mitä mä ostin kaupasta. Margariinia, kananmunia, nuudeleita, chilisoosia, teetä, keksejä ja hiuspahaa. Mä voin jo tässä vaiheessa miettiä, että teiks mä jonkun virhearvion, kun mä ostin tän hiuspahan. Mulla on siis ennen ollut tätä Aksen hiuspahaa. Ja tää on ollut oikeesti ihan best shit ever. Tää on siis semmoista tosi juoksevaa hiuspahaa ja sen takia mä olisin tästä tykännytkin. Ja mä ajattelin, että tää olisi ollut koostumukseltaan aivan samanlaista. Mutta ei todellakaan ole, vaan tää on tämmöstä. Ja siis tää voi kääntää ihan ylösalaisinkin, eikä täältä tule yhtään mitään. Mut joo, mä toivon, että toi vaha toimii puoliksi niin hyvin, mitä toi mun edellinen. Please sanokaa mulle, että meidän on ainut, jonka mielestä toi näyttää vähän häiritsevältä. Katsotaan, lykkääkö YouTube tähän videon tosta hyvästä K18 leiman. Mut joo, mä oon tästä laittaa itselleen ruokaa, että mä saan syötyäkin tänään. Mä voin sanoa, että mä olisin nadisti katelleen niille ihmisille, jotka osaa tähän ruoasta hyvän näköistä. Koska siis tämä. Oli muuten ihan yllättävän hyvää. Ja jos joku teistä ei tajunnut, niin siinä oli vaan nuudeleita, kananmunaa ja vähän sitä chilisoosia. Sanoisin, että 3,5/5. Nuudelit oli vähän liian kauan pannulla. Siis mun tekis mieli toisaalta lähteä pihalle. Mutta siellä tulee niin perkeleesti ja sitten siellä sataa välillä ties mitä. Niin mä en oikein arvaa lähteä pihalle, joten mun pitää keksiä jotain muuta. Tuli laitettua taas sähköpostia yhteen firmaan. Tai itse asiassa tää olikin se firma, johon mä laitoin ennenkin sähköpostia. Mutta laittelin nyt uudestaan, ettei ne ole päässyt unohtumaan. Mä voin oikeesti niin vaan kuvitella, kuinka ne on siellä firmassa se, että ei helvetti, taas tää muija laittaa viestiä. Okei, mä nyt sentään koko ajan niitä on pommittanut edellisestä sähköpostista, on nimittäin melkein 2 kuukautta aikaa. Tässä välissä mä menen käymään suihkussa. Huomasin tossa, kun tulin suihkusta, että mun käsen ihon aivan törkeen huonossa kunnossa. Kuten tekin näette tästä, että mulla menee tossa ranteessa tommonen selkeä raja. Kädet ei oikein tykännyt eilisestä siivouspäivästä eikä sen saippua veden määrästä. Nyt ei auta muuta kuin rasvata käsiä oikein huolella. Lunta pyryttää, vaikka kevät on jo korvalla. Keskiviikot on muuten mun ihan lempparipäiviä noin telkkariannin suhteen. Koska tulee huippi ja sen jälkeen tulee tempparit. Eli suomeksi laatu viihdettä. Huippis loppu kohta alkaa tempparit. On aika lopetella tää video, koska mä en tuu tänään tekemään mitään näyttämisen arvoista enää. Joten kiitos, että katsoitte tätä videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti, moikka!